lapsitoive on ollut sieltä vuodesta 2012 lähtien ja sitä mukaan kun aika on edennyt, niin voisi sanoa, että se on ainakaan pienentynyt. Ja niin kliseistä kuin se onkin, niin nämä vuodet on kuitenkin osoittanut sen, että mikä on itselle elämässä tärkeintä. Tuntuisi jotenkin oudolta jättää se sanomatta. Elämä on jo muutenkin tietysti osoittanut vuosien varrella sen, että se ei aina mene niin kuin haluaisi ja suunnittelisi, mutta onhan tämä niin kaikkein suurin esimerkki siitä. Niin karu esimerkki siitä, mikä oma kokemukseni on se, että ollaan lääkärillä eräällä käynnillä ja sitten lääkäri kasvot vaimoon kohdistettuna kysyy vaimolta, että niin sinullako oli se keskenmeno. Ja minä mietin, että vitsi, että kyllä se oli meillä. Vaimo vastaa tähän. Sitten lääkäri kysyy edelleen vaimolta, että onko sinulla näitä ja näitä lääkkeitä kotona. Ja taas minä mietin, että ei vitsi, että kyllä ne on meidän ne lääkkeet, ei ne ole vaimo. Sitten se kysyy vielä kolmannen kysymyksen edelleen vaimoon kohdistettuna, että sinullako jäi 2 alkiota pakkaseen. Ja tässä vaiheessa, ennen kuin vaimo ehtii vastata, niin minä vastaan, että meillä on 2 alkiota pakkasessa. Ja lääkäri jonkin verran häkeltyy siitä tilanteesta. Ja minä mietin, että on tää uskomatonta, kun tää menee liian usein näin. Olla vaan siinä niinku statistin roolissa ja ikään kuin auton kuljettajana. On kuitenkin puhutaan meidän lapsettomuudesta ja meidän keskenmenosta ja meidän lääkkeistä ja erityisesti meidän alkioista pakkasessa. Yksi ravistelevimmista kokemuksista lapsettomuuden suhteen on se, kun oikeastaan kaksijakoisesti. Ensin varmaan se, kun me saatiin ensimmäinen plussa aikaiseksi ja totta kai sitä itkettiin onnesta, että nytkö se vihdoin tapahtuu vuosien yrittämisen jälkeen. Ja kaikki meni hyvin ihan ensimmäisen varhaisultran jälkeenkin vielä ultrassa näkyy sydämen syke. Sitten se seuraava ultra, missä oltiin, niin siellä sitten lääkäri etsii ja ultraa ja ei sano yhtään sanaa. Ja jotenkin en osannut itse edes ajatella, että tässä nyt voisi olla jotain pahaa odotettavissa, mutta sitten kun se lääkäri sanoi ne sanat, että valitettavasti en löydä sikiötä, niin siinä vaiheessa mulla kyllä pimeni vintti aika totaalisesti. Ja se on yksi niistä harvoista elämäni hetkistä, kun menetin semmoisen 5-minuuttisen aivan tyystin. Eli en muista siitä jälkeisistä minuuteista mitään, kunnes sitten havahdun siihen, että lääkäri puhuu jotain kaavinnasta ja siinä vaiheessa tajuan, että nyt pitäisi ehkä kuunnella. Se painavin viesti, mikä lapsettomuudesta kärsiville minulta ensisijaisesti lähtisin, niin on se, että kannattaa ehdottomasti tulla Simpukan jäseneksi jo alkuvaiheessa. Tämä ei ole mikään maksettu mainos, vaan enemmänkin viesti siitä, että yksi suurimmista asioista, joka on minua auttanut lapsettomuuden tiellä, on se, minkä olen saanut vertaisilta. Eli se on tieto siitä, että on muitakin, jotka ajattelee samoin, käy läpi samoja fiiliksiä ja tunteita. Ja muillekin on ihan niitä samoja synkkiä ajatuksia, joita se lapsettomuus herättää, ja että niistä ei pidä tuntea syyllisyyttä.
vaan ainoastaan tietää, että se on täysin luonnollista. Ja se on osa sitä lapsettomuuden käsittelyn prosessia. Niin, tulevaisuus pelottaa tapahtuma mitä hyvänsä. Eli tavallaan pelottaa se, että jos meidän hoidot ei onnistu ja me ei saada lasta. Sitten toisaalta pelottaa se, että jos meidän hoidot onnistuu ja me saadaan lapsia, kuinka minä sitten osaan suhtautua siihen tilanteeseen ja kuinka minä osaan olla semmoinen isä kuin minä haluan olla. Tai sitten jos ne hoidot ei onnistu, niin osataanko me, uskalletaanko me, jaksetaanko me lähteä vaikkapa adoptioon. Tai sitten jos mikään ei onnistu, niin tavallaan sitten se ajatus siitä, että jäädään ikuisesti kahdestaan, niin se pelottaa yhdistettynä siihen, että mitä minusta tulee, jos me jäädään ikuisesti kahdestaan.